Terve, mä oon Spapsaretin Finlands 60 ja tää on nyt aamulla kun mä alan kuvaa. Tän jakson tarkoitus olisi niinku testaa mun ja mun isän tekemää puhallusputkea. Tässä on putki. Tosta sisältä näkyy tollain reikä. Niinkin. Aita. Sille. Ja sit tässä on nuoli. Ja mä siirrän tän kameran niinku yritän keksiä missä mä paikan mä vielä keksin siihen asti mä. Nyt mä keksin aika hyvän paikan. Näkyy tälleen. Niin nyt mulla on tarkoitus testaa tää puhallusputkea ennalta. Mä oon muuttanut sit puolelle, missä mä istuin ainakin. Aikaa nyt enää mun sen jälkeen.